Tervetuloa mukaan. Tänään meillä on aiheena todella innostavan kuuloinen projekti. Joo, Eli Rantakylän normaalikoulun nelosluokkalaiset, ne rakensi 7 viikossa kokonaisen pienoismallikaupungin. just näin. Ihan uskomaton juttu. Puhutaan siis yksityiskohtaisesta kaupungista, joka mahtuu pingispöydälle. Ja materiaaleina pääosin pahvi ja kuuma liima. Kyllä, mutta siinä oli myös se teknologiapuoli mukana. Joo, just. Tämä oli se Tulevaisuuden tekijät-projekti, jota Itä-Suomen yliopistokin seurasi. Siinä yhdistyi kivasti tämä maker-pedagogiikka, STEAM-ajattelu ja, yhdessä tekeminen. Kuulostaa hyvältä. Meillä on tästä lähteenä ilmeisesti projektin suunnitelmia ja opettajien juttuja. Joo, suunnitelmia, opettajien ohjeita ja sitten paikallislehti Karjalan Heilissä oli artikkeli. Niiden pohjalta mennään. Selvä. Lähdetään purkamaan, miten tämä kaupunki oikein syntyi ja mitä siinä opittiin. Eli mitä sun kannattaa tästä tietää? Aloitetaan siitä perusideasta. Joo. 10 ryhmää, 3–4 oppilasta per ryhmä. Ja jokainen suunnittelija rakensi oman kaupungin osan. Okei. Eli palasista kokonaisuus. Just niin. Tavoitteena oli, että ne lopuksi sopii yhteen, että tiet jatkuu ja niin edelleen. Se vaatii, niin kuin lehti sanoi, paljon pahvia ja kuumaliimaa. Varmasti. Ja se mainitsemasi maker-pedagogiikka oli siis taustalla. Mitä se käytännössä tarkoitti tässä? Se tarkoitti sitä, että opittiin tekemällä. Yhdisteltiin luovasti eri materiaaleja, tässä tapauksessa sitä pahvia ja sitten niitä mikrobit-pienlaitteita. Eli digitaalista ja analogista sekaisin. Juuri näin. Oppilailla oli aika paljon vapautta ideoida ja kokeilla. Ja ne opettajat, ei todellakaan, enemmänkin fasilitaattoreita, niin kuin valmentajia. Ne ei antanut valmiita vastauksia, vaan ohjas ja auttoi eteenpäin, jos tuli ongelmia. Kannusti kokeilemaan. Joo, yritys ja erehdys oli sallittua, ja se on tosi tärkeää just tässä maker-hommassa. Okei. Mutta oliko siinä kuitenkin jotain rajoja, ettei se ihan leviä käsiin, vaikka vapautta olikin? Oli ehdottomasti. Jokaisella ryhmällä oli oma peruspalvelu, jonka ympärille se oma alue piti rakentaa. Eli joku teema tavallaan. Joo, vaihtoehtoina oli sairaala, koulu, kirjasto, liikuntapaikka, kauppa, poliisi tai paloasema. Kaupungintalo, museo. Juuri näitä. Ja sen lisäksi piti suunnitella asuntoja ja infraa, niin kuin teitä ja siltoja. Entäs se teknologia? Ne mikrobitit, miten ne liittyi tähän? Ne oli iso osa sitä juttua. Jokaisen ryhmän piti automatisoida jokin toiminto siellä omassa kaupungin osassaan niillä. Mitä ne sitten teki? Esimerkiksi. Vaikka katuvalot syttymään automaattisesti, tai liikennevalot toimimaan, ovet aukeamaan, nostosilta liikkumaan. Tai hissi. Joo, vaikka hissi. Se vaati siis rakentelun lisäksi ihan oikeaa ohjelmointia. Piti opetella sitä koodauslogiikkaa. Aika haastavaa nelosluokkalaisille. Varmasti, mutta ilmeisen innostavaa myös. Se yhdisti just niitä insinööritaitoja ja ongelmanratkaisua siihen käsin tekemiseen. Ja tätä tehtiin sitten ilmeisesti useamman oppiaineen tunneilla. 7 viikkoa on kuitenkin pitkä aika. Kyllä, kuvis tietysti, mutta myös äikkää, kun kirjoitettiin projektipäiväkirjaa ja yhteiskuntaoppia kaupungisuunnittelun kautta. Ja matikkaa varmaan mittakaavan kanssa. Joo, mittakaava oli 1,5–100. Eli senttimallissa oli metri luonnossa. Se vaati vähän laskemista. Miten se prosessi itsessään meni? Oliko se vaan sitä rakentelua? Ei suinkaan. Aluksi oli ideointia, suunnittelua paperilla, sitten oli erikseen mikrobit-työpaja, missä opeteltiin perusteet. Okei. Ja vasta sitten alettiin rakentaa. Ja matkan varrella oli väliarviointeja. Eli katsottiin, missä mennään. Joo, ja ryhmät esitteli töitään toisilleen ja sai palautetta. Sekä antoi sitä. Se vertaispalaute oli tärkeä osa. Mainitsit sen yliopiston tutkimuksen. Mitä siinä huomattiin, mitä tästä opittiin? Tutkija Jasmiina Leskinen nosti esiin erityisesti ne yhteistyötaidot ja osallistumisen. Eli ryhmässä toimimien parani. Kyllä, ja mikä oli kiinnostavaa, niin se vaikutti positiivisesti myös niihin oppilaisiin, joille ryhmätyö oli ehkä aiemmin ollut vähän hankalaa. Miksiköhän? Varmaan se konkreettinen yhteinen päämäärä, se fyysinen kaupunki motivoi ja yhdisti, se on usein tehokkaampaa kuin joku abstraktimpi tehtävä. Joo, toi käy järkeä. Ja oppilaat itsekin sanoi, että tärkeintä oli oppia tekemään yhteistyötä ja käyttämään niitä mikrobittejä. Syntyykö siinä mitään yllättäviä juttuja? Niissä lähteissä oli jotain mainintaa korkeuskisasta ja kastemadosta. Joo. Ilmeisesti tavaratalon ja pilvenpiirtäjän rakentajien välille tuli pieni kisa. Kumpi tekee korkeamman rakennuksen? Kumpi voitti? Taisi olla tavaratalo lopulta, kun ne lisäs katolle jotain antenneja.
Ja joku oli tuonut ihan oikean kastemadon osaksi sitä luontoa siellä kaupungissa. Hauskaa. Ja varmaan opittiin käytännön asioitakin. Varmasti. Ainakin se, että kuumaliima on oikeasti kuomaa ja että naapurilta kannattaa kysyä, mihin sen tien saa vetää. Joo, tärkeä oppi sekin. Miten tämä projekti sitten päätettiin? Se huipentui Tutemessuille, eli tulevaisuuden tekijät tapahtumaan. Siellä ne valmiit kaupunkiosat koottiin yhteen ja esiteltiin vanhemmille ja vieraille. Hieno lopetus. Oli kuulemma kutsuttu tasavallan presidenttikin, että aika kunnianhimoista oli. No huhu. Tämä Rantakylän projekti on kyllä tosi hieno esimerkki siitä, miten koulussa voi yhdistää niin monta asiaa. Kädentaidot, teknologian, suunnittelun, yhteistyön eri oppiaineet. Joo, ja tehdä siitä mielekkäästä ja innostavaa oppilaille. Se on paljon enemmän kuin perusaskartelua. Tässä harjoitellaan ihan oikeita tulevaisuuden taitoja. Todellakin. Ja pistää miettimään, että miten tällaiset käytännönläheiset ja teknologiaa hyödyntävät projektit vois laajemmin muuttaa koulua. Niin, ja sitä oppimista. Joo. Voisiko tällainen tekemällä oppiminen valmistaa nuoria paremmin niihin tulevaisuuden haasteisiin, jotka on usein aika monimutkaisia? Hyvä kysymys. Ja hei, jos sinä kuulija saisit nyt suunnitella oman kaupungin osan tähän tyyliin, minkä palvelun ympärille sinä sen rakentaisit? Siinäpä pohdittavaa.